Tässä on nyt tämä Teslan muuntaja. Siinä on tämmöinen vanhan kansan hehkulankalamppu. Ja tuossa on itse Tesla-torni. Tuolta lähtee 4 kappaletta moottoripyöräakkuja, inverteri, muuntaja, vähän pienentää tuo inverterin jännitettä, koko aaltotasasuuntaa ja sitten se tasoitetaan vielä konkalla. Sitten on, no tuolla on kellopiiri tuolla konkaan takana ja sitten on induktioliedestä fetti, tehofetti, mosfetti, joka sitten katkoo tuolle punaiselle joholle, eli ensiokäämille, Tesla-käämiin, ensiokäämille jännitettä ja tuossa sitä resonaatioon liittyvä siihen suurjännitekonkkia, eli tuo värähtelee noin 1 000 000 kertaa sekunnissa ja se sitten indusoituu tähän toisiokäämiin, joka sitten värähtelee ja resonoi tämän ympäristön kanssa ja sitten se toisiokäämin langanpää on tuossa hehkulankalampun kannassa kiinni ja se sitten purkaantuu tuohon lasikuoreen ja se sitten siitä tänne ympäristöön taas. Katsotaanpa sitten, miten tuo lamppu liekehtii, kun mä apaan siihen virrat päälle. Eli nytte. Se on aika hienon näköinen. Tuomman. Tässä on LED-lamppu ilman johtoja. Pannaan se tuonne. Ja tässä on loisteputki. Nah.